Herra Jeesus, sinä olit koko seurakunnan käyttövoima. Niin kuin me apostolien tästä saadaan lukea, sinä toimit apostolien ja kaikkien opetuslasten kautta. Ja niin sinä haluat toimia yhä edelleen. Auta meitä, että me löydettäisiin se keskinäinen yhteys, se lahjojen jakaminen, se kokonaisvaltainen sinun seuraaminen, joka on todistuksena kaikille niille, jotka meitä kristittynä, meitä seurakuntana katselevat. Auta meitä, että me osattaisiin elää niin, että meiltä voitaisiin tulla oikein kysymään, että miten teidän joukkoon pääsee. Näytä meille keinot, anna meille rohkeus ja karistele meistä pois se itsekkyys ja mukavuuden halu, mikä estää tekemästä niitä oikeita asioita, joita me tiedetään, että meidän kuuluisi kristittyinä tehdä, mutta ei vaan saada aikaiseksi. Näytä meille jokaiselle seuraava askel elämässä ja anna meille Pyhä Henkesi voima niin, että jos on tarvis löytää jotain uutta, se löydetään. Jos on tarkoitus iloiten tehdä sitä, mitä tähänkin asti, niin anna siihen opastus ja varmuus. Ennen kaikkea auta meitä kohtaamaan toinen toisemme sillä kristillisellä rakkaudella, jolla sinäkin olet meitä rakastanut. Puhu meille tänään sanasi kautta. Aamen. No niin, viimeksi käytiin aika pitkä pätkä kerralla ja nyt on siitä edestä sitten lyhyempi. Eli toisen luvun viimeisiä jakeita apostolien teoista ja siinä on otsikkona seurakunnan yhteiselämä. Ja siinä on, me luetaan yksi hieno avausjae ja loput on itse asiassa sen sitten selittämistä. Seurakunta kuunteli ja noudatti uskollisesti apostolien opetusta. Uskovat elivät keskinäisessä yhteydessä, mursivat yhdessä leipää ja rukoilivat. Pelko levisi ihmisten keskuuteen ja apostolien kätten kautta tapahtui monia ihmeitä ja tunnustekoja. Uskovat pysyttelivät yhdessä ja kaikki oli heille yhteistä. He myivät talonsa ja tavaransa ja rahoista jaettiin kaikille sen mukaan kuin kukin tarvitsi. Joka päivä he uskollisesti kokoontuivat temppeliin ja kodeissaan he yhdessä mursivat leipää ja aterioivat riemullisin ja vilpittömin mielin. He ylistivät Jumalaa ja olivat koko kansan suosiossa ja päivä päivältä Herra liitti heidän joukkoonsa niitä, jotka pelastuivat. Tässä on semmoinen ehkä kaunein kuva seurakuntaelämästä, mikä me Raamatusta löydetään. Sen jälkeen nähdään hyvin monia tappeluitakin ja luetaan vaikkapa korintolaiskirjeestä, kuinka Paavali ojentaa seurakuntaa, kun ne siellä keskenään on kahnauksissa. Ja me jopa nähdään apostolien teoissakin, kuinka Paavalille ja matkakumppaneille saattaa tulla erimielisyyksiä niin, että ne sen jälkeen reissasivat kahtena eri porukkana. Että ei se semmoista rikkumatonta harmoniaa ollut alkuseurakunnan toiminta, mutta tässä hetkessä tuntui, että kaikki meni juuri niin kuin pitää. Semmoinen alkuhurmos, mikä on tehnyt asiat oikein aivan käsittämättömiksi. Tämän tyyppisiä kokemuksia on historiasta ilmeisesti aikaisemmin. Mä en niitä tähän opetukseen sen tarkemmin ota, mutta selitysteoksia lukiessa niin luin kuvauksia meidän esimerkiksi eri herätysliikkeiden synnyistä, jossa niin kerrottiin, minkälaisia hyvin helluntain tapaisia hurmoskokemuksia saattoi olla siinä, kun alkoi joku tietynlainen herätys. Ja yhden semmoisen kuvauksen yhteydessä mainittiin, että
oli ollut semmoinen hyvin helluntaikaltainen kokemus jollekin nuorten miesten joukolle, ja he olivat olleet 5 päivää syömättä sen jälkeen, kun he olivat semmoisessa niin semmoisessa valtavassa tunnekuohussa ja hurmoksessa, mikä antoi heille semmoisen riemun, että siinä he elivät vain sitä tunnekokemusta. Sitten kerrotte, että vähän myöhemmin se muuttui semmoiseksi pakonomaiseksi saman tunteen hakemiseksi, ja sitten niin kuin siinäkin hieno alku, jossa oli aivan käsittämätön sitten semmoinen hedelmä, niin se sitten myöhemmin siihenkin löytyi semmoinen ikäviä lieveilmiöitä sitten. Mutta me lähdetään tutustumaan ennen kaikkea tuon ensimmäisen jakeen pohjalta, eli 2.42. Seurakunta kuunteli ja noudatti uskollisesti apostolien opetusta, uskovat elivät keskinäisessä yhteydessä, mursivat yhdessä leipää ja rukoilivat. Tämä on tämmöinen kohta, johon viittasin viimekin kerralla jo, että ikään kuin semmoinen jo rippikoulussa opeteltava uskon elämän hoitamisen tuolin jalat tai pöydän jalat. Niin. 4 semmoista peruspilaria, jotka liittyvät kokonaiseen ja ehjään seurakuntaelämään. Eli Raamattu, kristittyjen yhteys, ehtoollinen ja rukous. Ja puhutaan näistä asioista. Mä teen näistä dian jokaisesta erikseen ja käydään näitä vähän läpi. Ja niin kuin ymmärrätte, jos me otetaan aiheeksi Raamattu, niin me voitaisiin tehdä siitä yksi luentosarja. Tai kristittyjen yhteys, ehtoollinen rukous. Kaikista niistä voidaan tehdä niin laajat sarjat tai puheet, että ei, ja niiden kaikkien yhdessä käsittely tässä niin ei ole millään tavalla kattavasti mahdollista. Joten mä olen valinnut yhden näkökulman, mistä minä aivan erityisesti näitä jokaista tuolinjalkaa lähestyn. Eli se on, miten se liittyy seurakunnan yhteiseen elämään. Nimenomaan tähän käsiteltävässä olevan jakson ytimeen, että kuinka seurakunta toimi yhdessä. Eli miten toi apostolien opetus, eli Raamattu, miten se on seurakunnan noudattamaa opetusta? Miten kristittyjen yhteys on sitä seurakunnan keskinäistä elämää? Miten ehtoollinen on seurakunnan yhteinen ateria, yhteyden ateria? Ja miten rukous on nimenomaan seurakunnan yhteistä rukousta? Näillä jokaisella on löytettävissä myös vähän toisen tyyppinen näkökulma, mutta nyt mennään näin. Ja ensimmäiseksi tämä seurakunnan opetus. Ja lähdetään tuommoista ajatuksesta liikenteeseen, että miten me Raamattuun pureudutaan, millä tavalla meidän kuuluu Raamattua lukea näkökulmassa, että otetaanko Raamatusta henki vai otetaanko Raamatusta kirjain. Mä oon aina semmoinen kirjaimellinen asioiden selittäjä, että mulla oli jotenkin älyttömän uusi asia, kun me yhdessä asiassa, se taisi liittyä rippikoulu ja tupakointiteeman käsittelyyn tuomiokapitulin lakimisasessorin kanssa kysyttiin viisautta, kun käytäntö ja lakiteksti ovat sellaisia, että niiden kanssa niin joudutaan aina jonkinnäköiseen ristiriitaan. Ja siinä vaiheessa mä opin, että myös lakimiehet puhuvat termeillä lain henki. Kun ei ole mahdollista tehdä edes lakitekstistä niin kattavaa, että siinä ei olisi mitään tulkinnallisuutta, vaan joutuu jollain tavalla ottamaan aina tilannekohtaisen näkökulman. Ja toisaalta, näinhän se on. Miksi on olemassa tuomioistuimia, jos kaikki voidaan vaan katsoa tilastosta, aha, nämä täytyy näin. Ne täytyy jotenkin arvioida tilannekohtaisesti. Näin minä, tämä on minun oma ymmärrys asiasta. Mä luulen, että kuulijoissa on sellaisia, jotka voisivat korjata ja tarkentaa, mutta kuitenkin. Miten me suhtaudutaan Raamattuun? Pitääkö sitä lukea tietyllä lailla kirjaimellisesti, vai pitääkö suhtautua jotenkin, otetaan sieltä semmoinen tärkein tämmöinen henki. Ja tässä on yksi Raamatun kohta, mikä on mulla ollut aika tärkeä yhden kirjasen myötä. Henki yksin tekee eläväksi, lihasta ei ole mitään hyötyä. Ne sanat, jotka olen teille puhunut, ovat henki ja elämä. Ja tämä Raamatun kohta on noussut mulle semmoisen, kun mä luin yhtä kirjaa tai vihkosta. Nyt kun muistaisin, oliko se Wallensteins, joka sen on kirjoittanut, vai Wisloff. Joku tämmöinen tupla vielä alkava, se oli kuitenkin. Siellä hän kirjoittanut kirjasen, voiko kristitty olla sotilas?
Ja siinä hän kertoo, kuinka hän asui, hän oli Norjassa ja hän oli nuori kiivas pasifisti ja oli sitä mieltä, että minkään näköinen maanpuolustaminen ja tämmöinen aseeseen tarttuminen ei ole oikein. Ja hän sanoi, että hänen koko maailmansa romuttui siinä vaiheessa, kun Norja miehitettiin. Ja siinä vaiheessa hän kävi näitä asioita Raamatun äärellä läpi ja hän huomasi, että hän itse oli perustellut oman näkökulmansa Raamatun hengellä. Sillä ajatuksella, että Raamatun henkeen sopii väkivallattomuus. Ja sitten hän sen jälkeen, kun hän joutui kyseenalaistamaan omia ajatuksiaan, niin sitten hän oli Raamatun äärellä viipy uudelleen. Ja esimerkiksi tämä kohta puhutteli häntä, kun hän totesi, että jos Raamatusta ei löydy jotain Jumalan Kristuksen tai opetuslasten välittämää selkeää Jumalan sanaa, niin hän käytti tästä nimenomaista jakeesta, sanoi, että jos ei löydy Jeesuksen sanoja, niin Jeesus ei halua kuullakaan mistään hengestä, joka selittää asiat jotenkin toisin. Ja hän käytti näin, semmoinen aivan hieno ajatus oli se, että hän sanoi, että yleensä jos ihmiset perustelevat jotain asiaa Raamatun hengellä, niin he laittavat Raamattuun omia sanojaan. He eivät löydä Raamatusta selkeää kohtaa, mutta kun he haluavat, että tämmöisen asian Raamattu sanoo, niin he sanovat, että se on Raamatun hengen mukaista. Kyseisessä pasifismiesimerkissä hän joudutaan silloin siis semmoiseen tilanteeseen, että me joudutaan todellista teologista akrobatiaa harjoittamaan niiden Raamatun kohtien äärellä, jossa Jumala sanoo, että nyt käytte sotaa tuota maata vastaan. Tai puhutaan yhdessäkin kohdasta, että kun syttyi sota, niin Jumala antoi sen tapahtua, koska hän halusi opettaa israelilaiset käymään sotaa. Ja tässä vaiheessa niin ne on semmoisia kohtia, jonka jälkeen me joudutaan toteamaan, että okei, no vanhan testamentin Jumala on ihan eri kaveri, että uuden testamentin Jumala muuttuu, se on sitten toinen tyyppi, joka tuli. Me joudutaan tekemään suunnilleen tämmöinen ratkaisu. Tai sitten me joudutaan pohtimaan näitä asioita molemmasta suunnasta. Ja silti tässä Raamatun kohdassa sanotaan myös niin, että henki yksin tekee eläväksi, lihasta ei ole mitään hyötyä. Jeesus jatkaa tämmöisellä tarkalla sanalla. Laista ei häviä yksikään kirjaan, ei pieninkään piirto ennen kuin taivas ja maa katoavat. Sanoo hyvin selvästi, että Jumalan sana pysyy aina. Ja silti hän sanoo fariseuksille, te kyllä tutkitte kirjoituksia, koska luulette niistä löytävänne ikuisen elämän, ja nehän juuri todistavat minusta. Kohta, jossa puhutaan semmoista, että niin, vaikka ne kuinka tuntevat kirjoitukset, niin he eivät silti ole ymmärtäneet sitä. Ja tarkoitan näillä tätä. Hirveän mielellään asetetaan vastakkain kaksi asiaa. Se on meillä jo luterilaisuudessa heti lähtökohdissaan sisään kirjoitettuna. Asetetaan vastakkain yksin Raamattu ja kirkon perinne. Sillä tavoin ajatella, että se, että luterilaisen syntyhetkellä, niin oli tilanne, että Luther taisteli paavin valtaa ja siihen liittyviä väärinkäytöksiä vastaan. Ja silloin luonnollista, että silloin lähdetään sillä ajatuksella, että vain Raamattu yksin, ei mikään muu auktoriteetti. Ja se on, kyllä minäkin haluan niin sanoa, että me ei saada Jumalasta tietoa muulla tavalla kuin Raamatun välityksellä. Mutta samalla me on myönnettävä se, että vaikka Jumalan henki on ohjannut Raamatun kirjoittajia, vaikka näin toivon Jumalan henki on ohjannut kirkolliskokouksia, jotka ovat valinneet, mitkä Raamatun kirjat kuuluvat Raamattuun, niin silti se Raamatun valitseminen ja niiden kirjojen valitseminen ja niiden kirjojen tulkitseminen on ollut 2000-vuotinen perinne. Raamatusta voidaan poimia yksittäisiä sanoja, ja niillä voidaan perustella hyvin päinvastaisia asioita. Yksi sellainen aivan klassinen esimerkki, joka liittyy nyt sopivasti taas siihen tupakoimiseen, on se, että niin, Raamatusta silloin tällöin kuulen nostettavan esille sellainen kohde, jossa puhutaan, kuinka ruumis on Pyhän Hengen temppeli, ja siksi sitä ei saa saastuttaa. Ja sitten todetaan, että tässähän sanotaan ihan selvästi, että ei saa saastuttaa ruumista. Joten jos tupakoit, se on syntiä sitä ruumista kohtaan. Ja se on selvä asia, tupakointi on sen vuoksi syntiä.
Jos otetaan se Raamatun jae, niin eihän me voida tulla mihinkään muuhun johtopäätökseen. Mutta jos me otetaan myös se edellinen jae, me tullaan päinvastaiseen johtopäätökseen. Koska siinä sanotaan, edellisessä jakeessa sanotaan, mikään muu synti ei kohdistu ruumista vastaan kuin haureus. Kaikki muut synnit ovat ruumiin ulkopuolella. Toisin sanoen, vaikka meillä on yksin Raamattu, niin kuka meistä väittää tuntemansa Raamatun niin hyvin, että voi sanoa, että minä tiedän kaiken siitä. Minä en tarvitse mitään kirkon perinnettä, miten se on tulkittu. Minä ymmärrän sen kaiken sen historian. Minä ymmärrän juutalaisuudesta nousevat taustat ja muut. Mulle riittää, että otan siitä sen kirjaamme ja totean, tätä se Raamattu opettaa. Raamattu on seurakunnan kirja. Ja sen kuuluu elää meidän keskellä. Se tarkoittaa sitä, että sinä voit ottaa turvallisesti sen Raamattusi ja lukea sitä. Tee se päivittäin. Lue sitä ihmeessä. Mutta sen kuuluu elää nimenomaan meidän seurakunnan keskellä. Raamattua kuuluu opettaa. Ja Raamattua kuuluu myös lukea sillä tavalla, että me tiedetään, miten siitä on aina ennenkin opetettu. Uusissa elämäntilanteissa se voi puhua uusilla tavoilla, mutta siinä on myös semmoinen perinteinen linja. Esimerkiksi nyt on hirveitä tappelua kirkossa tämän uuden parisuhdekuvion kanssa. Ja me luterilainen kirkko, joka ollaan Raamattu yksin kirkko, niin me ollaan uusien kuvioiden kanssa liemessä. Ja kas kummaa, ortodoksinen ja katolinen kirkko, jotka ovat, nojaavat myös kirkon perinteisiin, heille ei tunnu olevan mitään vaikeuksia. Sen kuuluu elää meidän seurakunnan keskellä. Elikkä pysyttiin apostolien opetuksessa. Apostolit välittivät Jumalan sanaa, he tulkitsivat Jumalan sanaa, he välittivät sitä, mitä he olivat. Rabbeilla oli tapana opettaa aivan ulkolukuna asioita. Ja Jeesus sanoi, että joka kuulee teitä, kuulee minua. He välittivät Jeesuksen sanaa. Ja he välittivät myös sen ymmärryksen ja opetuksen ja tulkinnan, mitä Jeesus niillä tarkoitti. Apostoleita on paljon tuolla kirjoituksia, kirjeitä Raamatussa, ja siellä he opettavat sen pohjalta, mitä he ovat itse Jeesukselta oppineet. Ja niin kuin joskus sanoin siitä, että niin yksikään Jeesuksen sanakaan Raamatussa ei ole hänen itsensä kirjoittama, vaan se on apostolien välittämä. Tällä tavoin, se on se ensimmäinen tuolinjalka, että me pysytään siinä, mitä Raamattu opettaa ja miten se meitä kehottaa seurakunnassa elämään. Ja mitä se meille lupaa iankaikkisesta elämästä ja Kristuksesta. Toinen, seurakunnan rukous. Tämä on, otan oikein hämäyksenä tuon kuvan tuohon, että johdatan teidät varmasti siihen ajatukseen, mikä meillä kaikilla jo on. Että meidän rukouksessa niin pistää ensin kädet ristiin ja sitten ollaan hiljaa. Ja joku puhuu. Mutta mä oon huomannut jo pelkästään, kun mennään Suomesta ulos, kun ruvetaan puhumaan rukouksesta, seurakunnan rukoushetki tai muu, niin mä ihmettelin, että mikä rukous, että missä vaiheessa tämä rukous alkaa, kun täällä on vasta laulettu ja luettu Raamattua, ja että eikö tämä pitänyt olla rukoushetki. Mutta se on semmoinen monimuotoisempi sana, ja se jo kuvaa kaikkea, ylistystä, rukousta, laulua, Raamatun lukua. Se on seurakunnan rukousta. Monesti nämä kristilliset termit on pikkusen semmoisia, että kenen maa sen uskonto. Että jokainen antaa sille vähän omia merkityksiä, mutta sanotaan, että meillä, ehkä suomalaisessa luterilaisessa rukous, on, se tulkitaan kapeammin, mitä se tuolla kristikunnassa keskimäärin tulkitaan. Se on paljon laajemmin monenlaista rukoilemista. Tässä otin kaksi Raamatun kohtaa. Tässä on ensimmäinen kohta rukouksesta, ehkä aika kaavamaisesti. Rukoillessanne älkää hokeko tyhjää niin kuin pakanat, jotka kuvittelevat tulevansa kuuluiksi kun vain latelevat sanoja. Älkää ruvetko heidän kaltaisikseen. Teidän isänne kyllä tietää, mitä te tarvitsette jo ennen kuin olette häneltä pyytäneetkään. Rukoilkaa te siis näin. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi ja niin edelleen. Eli Jeesus opetti Isä meidän rukouksen. Joskus, en tiedä, onko vielä onnistunut itsekin käyttää semmoista sanamuotoa silloin, kun olin vielä tyhmempi, niin että on saattanut opettaa rukouksesta ikään kuin vaikka isosia tai muuten, että kun rukoillaan, niin
että ilman muuta, että isä meidän rukouskin on tosi hyvä rukous, että jos ei halua omiin sanoin rukoilla, niin isä meidän rukous käy oikein hyvin. Nyt mun tekisi mieli opettaa mieluummin niin, että jos haluat rukoilla myös isä meidän rukouksen lisäksi jotain muuta, niin se sopii, ei se väärin ole. Koska ainoa tarkka asia, mitä me on käsketty rukoilla, niin on isä meidän rukous. Ja liian helposti, varsinkin jos on semmoisia oikein rukoilevia ihmisiä, jotka haluaa puhua niitä sydämensä tunteita oikein niin kuin monin sanoin Jumalalle, niin he voi kokea, että sitten se isä meidän rukous, se on vaan semmoinen kaava. Ja varsinkin siinä huipentuma on se, että kun me papit kirkossakin luetaan isä meidän rukous paperista, että eikö ne papit enää edes sitä osaa ulkoa, mutta se ei johdu siitä, se johtuu siitä, että sen alkaa jo osata ja sitten aina se rukous ei sisältä kumpua niin, että sitten kun se rukoukseen liittyy, niin ahaa, tuolla on joku ääni lukee tolleen tosi kovasti perässä, että missä se tempo menee. Yhtäkkiä, missä on se mun menossa? Silloin se paperi oltava edessä, jos pelkästään sen takia, kun sinä rehellisesti sanoin, on kerinnut ajatella ihan kaikkea muuta. Että niin toivottavasti se ei nyt minun rukouksistani hirveän paljon paista läpi, mutta välillä käy niin. Ja ei siis ihme, jos välillä tuntuu kaavamaiselta. Mutta tässä seurakunnan yhteisessä rukouksessa on jotakin semmoista käsittämätöntä. Mulla on ollut semmoisia tilanteita, asioita, joista ei ole hirveästi tietoa saatavilla. Mä oon itsekin kantapään kautta joutunut tilanteisiin ja olen niissä edelleen yhtä vihreä. Mutta on ollut semmoisia tilanteita, jossa niin on joutunut keskustelemaan ja ottamaan kokeneempien kristittyjen kautta selvää, miten pahat henget toimii ja mitä niihin asioita liittyy. Ja yksi semmoinen tämmöisessä keskustelussa paljastunut asia oli semmoinen, että yhdet hyvin kokeneet kristityt sanovat, että he on huomanneet, että käytännössä henkivallat paljastavat itsensä isän meidän rukouksen ja apostolisen uskon tunnustuksen aikana. Ja näissä kahdessa asiassa on yksi niitä selkeimmin yhdistävä tekijä. Ne ovat olleet olemassa niin kauan kuin on kristinuskokin ollut. Ne sisältävät koko kristinuskon perinteen. Apostolinen uskon tunnustus on saanut nimensä siitä, että se on meidän ymmärryksemme, että se on ollut kasteuskon tunnustus jo apostolisena aikana. Ja isä meidän rukous on jo Jeesuksen opettama. Ja se, että me liitytään johonkin yhteiseen, me ollaan rukoileva seurakunta siinä, että me liitytään johonkin yhteiseen, niin se on perinnettä, missä ei tarvitse ajatella mitään ikävää sanaa kaavamaisuudesta, vaan se kantaa jotain niin arvokasta. Minusta on hieno sanonta, että muoto kantaa sisältöä. On tärkeää joskus pystyä uudistamaan meidän jumalanpalveluksen muotoja. Mutta on yhtä tärkeää nähdä se, että ei pidä olla hätäinen. Muodossa on joskus älyttömän paljon sisältöä. Tämä kyseinen esimerkki toimii myös siinä, että senkin olen kuullut ihmiset, jotka ovat spiritismin kanssa olleet tekemisissä, niin kun se niin sanottu peli tai se kokoontuminen lopetetaan, niin nämä pahuuttakin palvelevat, niin tietää, että sitten se varmasti päättyy. Lauta ei enää toimi, kun luetaan isä meidän rukous yhdessä. Se on jotain semmoista, että vaikka sitä voidaan käyttää ikään kuin taikakaluna, niin siinä on myös jotain Jumalan sanaan vahvasti liittyvää. Nyt mä puhun näistä tuolijaloista erikseen, mutta tässäkin ajatuksessa isä meidän rukous ei ole vain rukous, vaan se on jotain Jumalan sanaa. Siinä se apostolinen opetus, Jeesuksen opetus, Jumalan sana ja rukous, ne kulkee käsi kädessä. Sitten ehkä näitä raamatun kohtia voisi olla vaikka kuinka paljon. Jotenkin niin kuin voisi ajatella tuota isä meidän rukouksen, että luette tämä. Älkää höpiskö turhaan. Sitten toisessa kohdassa sanotaan, iloitkaa aina, rukoilkaa lakkaamatta, kiittäkää kaikesta. Tätä Jumala tahtoo teitä Kristuksen Jeesuksen omilta. Tämä ei tarkoita sitä, että tästä eteenpäin me kuljetaan kaikki koko ajan rukoilla, ja kun kerran käskettiin rukoilla isä meidän rukousta, niin ihan koko ajan solkenaan vaan isä meidän rukousta tulee. Nämä on kuvia siitä, miten monimuotoinen se rukous voi olla.
seurakunnan ateria. Niin. Ehtoollinen oli alkuaan, sillä tavoin osin hyvin arkinen tilanne. Seurakunta kokoontui yhteen aterioimaan. Niin kuin pääsiäisateriakin oli ateria, se oli sitten vielä oikein juhlava ateria, johon liittyi ne tietyt kiitosrukoukset, tietyt psalmit, jotka lausuttiin, ja sitten esimerkiksi eri psalmien kohdalla tai tietty aterian vaiheiden kohdalla oli aina eri malja, joka juotiin, ja jonkun tietyn maljan näistä Jeesus valitsi, jonka kohdalla hän sanoo sen ehtoollisen viiniin liittyvät sanat. Ja tällä tavoin juhlava ateria, tavallinen ruokailutilanne, muuttui ehtoolliseksi. Ja samanlaisen sisällön antoivat niille ensimmäiset kristityt. Yhdessä kokoonnuttiin ehtoolliselle, jonka yleensä lopuksi oli sitten, tai siis ruualle, jonka lopuksi oli ehtoollinen. Mulla ottaa länsisuomalainen puheenparsi niin kuin aina hetken, koska meillä idässä, mistä on kotoisin, ei siellä puhuta ehtoollisesta niin kuin tavallisena ruokana. Niin kuin, sitten lännempänä voidaan sanoa, että on ehtoollinen ihan sillä ajatuksella, että on ehtoo ja sitten ehtoolla nautittu ruoka on ehtoollinen. Eli se oli tavallinen illallinen tietyllä tapaa. Mutta myöhemmin se on jo Raamatun kirjoittamisen aikana se on eriytynyt, kun tilanne on kehittynyt siitä ihan ensimmäisestä seurakunnasta. Paavali kirjoittaa korintolaiskirjeessä: niin usein kuin te syötte tätä leipää ja juotte tästä maljasta, te siis julistatte Herran kuolemaa siihen asti, kun hän tulee. Niinpä se, joka arvottomalla tavalla syö tätä leipää ja juo Herran maljasta, tekee syntiä Herran ruumista ja verta vastaan. Jokaisen on tutkittava itseään ennen kuin syö tätä leipää ja juo tästä maljasta. Se, joka syö ja juo ajattelematta, on kysymys Kristuksen ruumiista, syö ja juo itselleen tuomion. Ja sitten vähän myöhemmin antaa vielä ohjeita käytännön järjestelyistä. Se, jolla on nälkä, syököön kotonaan, jotta eivät kokoontumisenne tuottaisi teille rangaistusta. Tässä on hirveän vakavia sanoja, mutta tästä käy ilmi se, että nyt ehtoollisella on aivan erityinen merkitys. Ja tuo viimeinen loppukaneetti jos kertoo sen, että se ei ole vain sitä varten, että nälkäisille nyt äkkiä ruokaa, vaan sillä on, se on jo löytänyt sen merkityksensä, että se on nimenomaan tämä yhteyden ateria tai tämä ehtoollinen, jossa nimenomaan muistetaan sitä, mitä Kristus on meidän puolesta tehnyt. Ja nimenomaan seurakunnan yhdistämisen näkökulmasta. Tästä puhuin kanssa viime vai toissa kerralla, kuinka kaste on hyvä nähdä, tai me ymmärretään kasteita paljon, jos me ajatellaan kaste liimana, joka liittää meidät Kristukseen. Ja sitten Jeesus sanoo, joka syö minun lihani ja juo minun vereni, pysyy minussa, ja minä pysyn hänessä. Isä, joka elää, on minut lähettänyt, ja niin kuin minä saan elämäni isältä, niin saa minulta elämän se, joka minua syö. Elikkä tässä, niin kuin Raamattu on seurakunnan yhteinen kirja, ja se kuuluu elää siinä seurakunnan keskellä, niin kuin rukouksen kuuluu olla seurakuntaa yhdistävää oikein perinteiseen liittyen, ja tässä hetkessä, niin että me rukouksessa eletään, niin samalla tavalla seurakunnan aterian kuuluu olla se, joka meitä yhdistää. Siinä on jotain sellaista, mitä sen lisäksi, että vaikka siinä ehtoollispöydässä ei niin jutella samalla tavalla ruokapöytäkeskusteluja, niin kuin missä tahansa ruokailussa me voidaan jutella ja miettiä, että miten se autohuolto menikään, niin siinä me saadaan uskossa polvistua siihen, että me ei liitytä ainoastaan siihen joukkoon, joiden kanssa yhdessä ehtoollista vietetään, vaan se ajatus siitä, että se taisteleva seurakunta liittyy voittaneen seurakunnan kanssa samaan joukkoon. Niin kuin se vertauskuva siinä, että kun ehtoolliskaiteet on aina tämmöinen, ne ei ole täysiä ympyröitä, vaan ne on joko vähän puolikas neliö tai puoli ympyrä, ja ajatella, että siellä varsinkin sitten, kun on semmoiset, että on sakasti on siellä kirkon siellä alttarin takana, niin se sinne jatkuu sinne jonnekin taivaisiin, taivaallinen seurakunta näkymättömissä on saman aterian omistajia tai samaan ateriaan liittyviä. Eli me liitytään yhteiseen seurakuntaan siinä ehtoollisessa. Ja sitten oli se seurakuntayhteys, joka on semmoinen kaikkein ehkä monisäikeisin siinä mielessä, että sille me voidaan keksiä käytännön sovelluksia niin paljon. Kaikkineen seurakunta on semmoinen antamisen ja
saamisen paikka, yhteisen elämän paikka. Mä oon itse sitä miettinyt, että me seurakuntana niin me puhutaan hengellisistä asioista, ja se on nimenomaan tärkeää sen takia, että me opitaan elämästä paljon kaikessa muussa meidän toiminnassa. Seurakunta on se, joka aivan erityisesti pitää huolen siitä, että me opitaan uskon asioista ja siitä Raamatusta ja rukouksesta ja ehtoollista, ja me eletään sitä. Mutta mä oon viime aikoina miettinyt sitä, että mitä kaikkea seurakunnan toiminnan pitäisi olla. Ennen kaikkea, musta siinä pitää olla hyvin vahvasti, että me tuodaan sitä, mitä muut eivät tuo. Mä ajattelen, että seurakunnan ykköstehtäviä ei ole puhua kierrätyksestä ja taloudellisesta ajaamisesta tai siitä, että kuinka me valitaan minkälaisia vaatteita kaupasta tai mikä on paras tapa pestä valuralta paistinpannuja ja niin edelleen. Siis elämäntaitoa, kyllä, miksei. Siinä on tärkeitä asioita elämässä, mutta se ei ole välttämättä seurakunnan ykkösprioriteetti, kun me opitaan niitä kaikkialla muuallakin. Mutta jos meidän seurakunnan elämä on sitä, että me, aina kun me kokoonnutaan, niin se on pelkkää hengellisyyttä. Silloinhan me annetaan sellainen viesti ihmiselle, joka katsoo ulkopuolelta, että jos sinusta tulee kristitty, niin sinun tavoitteesi on mennä siihen suuntaan, että sinä et pysty puhumaan mistään muista kuin hengellisistä asioista. Tunnen ihmisiä, jotka jotenkin tuntuu, että he eivät osaa mistään arkisestakaan puhua ilman, että se pitää jotenkin kääntää hengelliseksi. Ja se on aika rasittavaa. Eikö voisi ihan tavallistakin elämää olla? Jouko Mäkilohilmaa, sillä on sellainen kappale, mä muista kunnolla sen sanoja, mutta sen idea on se, että en halua elää hengellistä elämää, haluan elää tavallista ihmisen elämää. Ja jos me ajatellaan, että me ollaan Jumalan luomia, niin sehän tarkoittaa sitä, että täydellisin ihmisen elämä on sitä, että siinä on sopivassa tasapainossa kaikki se, mitä Jumala on meille antanut. Niin Kristuksesta ja kaikesta sanoman ytimestä alkaen ihan tavalliseen arkeen. Näin. Ja tämmöisestä näkökulmasta, niin minkälaista olisi seurakunnan yhteys? Ja tässä on aika tiukkoja semmoisia mulle vaikeita Raamatun kohtia. Raamatusta aina yksi joku viisas opettaja sanonut, että Raamatussa vaikeita kohtia eivät ole ne, mitä minä en ymmärrä, vaan ne, mitä minä ymmärrän. Ja tässä mennään siihen sektoriin. Ajatelkaa, veljet, mitä te olitte, kun teidät kutsuttiin. Teissä ei ollut monta ihmisten mielestä viisasta. Ei monta vaikutusvaltaista, ei monta jaloisukuista. Ja se oli Paavalilta, ja Jaakob jatkaa. Kuulkaa, rakkaat veljeni, onhan Jumala valinnut juuri maailman silmissä köyhät olemaan uskossa rikkaat ja perimään valtakunnan, jonka Jumala on luvannut häntä rakastaville. Mutta te häpäisette köyhän. Josta noudatatte lain kuningaskäskyä niin kuin se Raamatussa on, rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi, te teette oikein, mutta jos te erottelette ihmisiä, te teette syntiä ja laki osoittaa teidät rikkojiksi. Seurakuntaelämän ja sen yhteys, se on aivan täydellinen ajatus. Se on yksi pieni kauneusvirhe, ja kun seurakunnassa on semmoisenkin ihmisen, että kanssa ei ole niin kiva olla. Ja heti tuli niin kuin siinä omille nilkoille sitten. Täällä on paikalla vähän nuorisoa. Kukaan teistä ei ole tätä sanonut, älkää siis ottako itseenne tätä, mutta mä käytän nuorten maailmasta yhden esimerkin. Me ollaan nuorten kanssa ollut erilaisia tiimejä, ja täällä on yhdessä tehty asioita, ja on otettu tavoitteeksi, että nuorten illoissakin niin kukaan ei jäisi yksin, vaan hänet kohdattaisi. Ja joskus on käynyt keskusteluja siinä, että miten olisi se, että miten me voitaisiin tehdä nuorten illoista semmoisen, että ihmiset tulisivat kohdatuiksi. Ja mä oon saattanut sanoa, että niin, hetkinen, että miettikää, että jos te olette esimerkiksi 3 tuntia täällä nuorten illassa, niin olisiko se mitä, jos vaikka 10 minuuttia siitä käyttäisi siihen, että menisi juttelemaan jonkun ihmisen kanssa, jonka kanssa ei muuten olisi. Niin muistan jonkun tämmöisen keskustelun, kun siinä sain sitten ryöpytyksen niskaan, että kun kouluviikon jälkeen tulee tänne seurakuntaan, niin siellä jotenkin niin pitäisi saada olla omien kavereiden kanssa, eikä ajatella sitä semmoisena suorituksena, että nyt tässä pitää tehdä tätä ja tätä. Joo, sain. Ei mitään, ollaan sitten näin. Tämä on meidän ajatus myös. Minusta olikohan, se taisi olla tuolta Johannalta aikanaan ihan muutamia päiviä sitten kuulin semmoisen ajatuksen, että mieti,
Kun sinä tulet seurakunnan tilaan, mitä tuli mukana? Mitä sinä toit? Kuvittele se Jumalan palvelus, jossa käyt. Tulet Jumalan palvelukseen. Onko siellä sinun mielestä riittävästi lähimmäisten rakkautta? Vai tuntuuko, että joku ei nyt rakastanut sinua, kun astut sinne sisään? Huomioinut sinua riittävästi. Jukka Norvanto kertoi esimerkin, kuinka jossain seurakunnassa niin pastori oli tultu sanomaan, että rakkaus on tässä seurakunnassa kyllä ihan kuollut. Se totesi, että no joo, no. Sittenhän me pitää ensi sunnuntaina seurakunnan hautajaiset. Sitten oli Jumalan palvelus alku ja se oli arkku keskellä alttaria. Okei, että ennen kuin me tää siunataan vainoja tässä, niin jokainen saa käydä jättämänsä hyvästit. Ja ihmiset tuli arku ääreen ja avoimen arku ääreen. Ja viettivät siinä hetkeä ja lähtivät hyvin hiljaisina pois. Ja se oli peili laitettu sinne pohjalle. Se ajatus siinä, että mistä se seurakunnan rakkaus tulee, jos sinä et tuo myös nyyttikesteihin omaasi? Keneltä se tulee? Jos sinä tulet seurakuntaan ja odotat, että sinä koet suurta kristittyjä yhteyttä, kuka siitä on vastuussa? Ei ole olemassa tahoa, joka voi sitä tuoda, jos me seurakuntana ei sitä tuoda. Ja. Se, minkä takia toi alkuseurakunta ilmeisesti sai niin valtavan suosion, että kun se alkuhuuma, siinä on erilaisia syitä, se on saattanut olla hyvin raadollisia ja itsekkäitäkin syitä, mutta oli ne syyt mitkä tahansa, lopputulos on ollut se, että niillä on ollut semmoinen alkuhuuma, että siinä ei ollut enää mitään väliä. Jopa omaisuutta on myyty tosi paljon ja tuotu yhteisen kanssa, että nyt autetaan kaikkia ja nyt me ollaan yhteinen joukko. Se tyyli muuttui myöhemmin. Mutta alkuun se oli juuri tätä. Ja sitten kerrotaan, että kuinka kaikki kansa, niin kuin, ne piti niitä suuressa arvossa. Ja kyllähän me ollaan seurakuntana semmoisia, että emme välttämättä olla niin tunnettuja siitä, että niin avosydin otetaan vastaan joka ikinen, kun vaan ikinä osataan. Ja me vähän niin kuin katsotaan, että kelpaako toi ihminen meidän joukkoon. Ja Kangasalan seurakunta niin pystyy sen tekemään vielä hyvin helposti. Meitä on siunattu sillä, että meidän joukko on sitten sellainen, että täällä voi pää pystyssä kulkea, että meillä on upea porukka. Mutta se kääntyy niin helposti siihen, että kyllä tässä pitäisi joku taso säilyttääkin. Jep. Tässä onkin sitten se jae. Pelko levisi ihmisten keskuuteen ja apostolien kätten kautta tapahtui monia ihmeitä ja tunnustekoja. He ylistivät Jumalaa ja olivat koko kansan suosiossa ja päivä päivältä Herra liitti heidän joukkonsa niitä, jotka pelastuivat. Ja tuohon ottanut toisen jakeen sitten vähän niin kuin selittäväksi. Kaikki tuntevat teidät minun opetuslapsikseni, jos te rakastatte toisianne. Näinhän siinä käy. Se on vaan aina vähän hankalaa. Meillä on Kristus, joka oli kaikkea tätä. Jos otetaan nämä neljä tuolin jalkaa, niin Kristus edusti sitä kaikkea puhtaaksi vietynä ja täydellisesti. Jeesus oli täydellinen lähimmäinen siinä kristittyjen yhteydessä. Häntä moitittiin suorastaan, että miten se voi olla, kun publikaanien ja syntisten kanssa. Se menee ja ruokailee ja ei ole mitään rajoja sillä, että eikö se nyt pitäisi. Tuossa on syntinen nainen ja se koskettaa sitä, että eikö se nyt ymmärrä yhtään mitään, että joku raja pyhän ja syntisen välillä on pidettävä. Jeesus ei ymmärtänyt tätä eroa ja sitten hän otti vastaan kaikki. Hän oli sen lisäksi täydellinen opettaja. Se apostolien opetus kumpuaa täydellisestä opettajasta, joka osasi paimentaa ja ohjata ja joka tilanteeseen valita oikeat sanat ja teot. Hän oli myös rukouksessaan täydellinen, että siinä vaiheessa kun välillä niin kuin siellä on niin kuin väki aivan väsyksissä ja aamusta iltaan hän on tehnyt asioita, niin siitä huolimatta hän saattaa viettää yön rukouksessa. Hän ymmärsi, mitä on rukous, miten tärkeä asia se on seurakunnan
tai hänen ja Jumalan välisessäkin suhteessa, vaikka hän on itsekin Jumala, niin mitenkä tärkeä se olisi siis koko seurakunnan. Ja siinä, missä leivän murtaminen on Kristuksen uhriin liittymistä ja muistamista, niin hän itsehän oli sitten se täydellinen uhri. Ja nyt, kun meillä on tällainen Jeesus, niin Jeesuksen seuraaminen on koko Jeesuksen seuraamista. Jos sanoo, että seuraa minua, niin ainakin nämä someajan ihmiset ymmärtää tämän, että kun siellä voidaan seurata, että klikataan, että oha, no niin, nyt on seuraa, mä saan sen uutisia itselleni. Se on vähän eri asia, kun tarkoitus olisi kuitenkin ottaa ihan pistää kengät jalkaan ja lähteä perässä askeltaan. Mitä Jeesus teki, niin minä lähden perässä. Ja tuolla on esimerkiksi sana, että pelko levisi ihmisten keskuuteen ja apostolien kätten kautta tapahtui monia ihmeitä ja tunnustekoja. Ja Herra liitti koko ajan lisää. Niin tuleehan siinä semmoinen olo, että no joo, no, mutta kun ei nyt Jumala meille antanut tommosia ihmeitä ja tunnustekoja, niin mitäs tässä sitten, että eihän se samanlaista kosmista voimaa meillä seurakunnassa ole ihme, niin mikä ihme, jos ei tänne ketään tulekaan. Se pisti itselleni muistiksi, että muistan sanoa, että on kaksi maanviljelijää yhdessä elokuvassa, niin on senkin varmaan moneen kertaan jo täällä puhunut, mutta kerrotaan taas kertaalle. Yhdessä elokuvassa niin semmoinen sokea talonmies opasti jalkapallovalmentajaa, joka tuskasteli kristittynä ihmisenä, että kun ei mitään tapahdu hänen työssään ja ei saa mitään aikaiseksi. Ja että vaikka hän on kuinka rukoillut, niin ei tapahdu. Niin sitä sanoi, että kun oli kaksi maanviljelijää, kummatkin rukoili tosi paljon sadetta pellolleen. Mutta ainoastaan toinen heistä muokkasi pellon sitä sadetta varten. Niin kummas pellolle Jumala näki hyväksi sitä sadetta antaa. Jumala antaa sadetta silloin, kun hän hyväksi näkee. Tämä opetuksen kärki ei ole se, vaan opetuksen kärki on se, että jos me rukoillaan, että Jumala kasvattaisi meidän seurakuntaa, mutta me ei olla sellainen seurakunta, jota niin kuin Jumala katsoo, että kun tonne pistetään, niin siellä ihmiset kasvaa uskossa. Niin ei, ne kannattaa lähettää jonnekin muualle. Mutta jos me osataan seurata tuota koko Jeesusta, että meidän seurakunta, täydellinen lähimmäinen, täydellinen opettaja, täydellinen rukoilija, täydellinen uhri tai seurakuntana ajatellen täydellinen yhteys siinä ehtoollispöydässäkin, sitä meidän pitää tavoita. Niin kyllähän siinä vaiheessa saattaa ainakin sulle henkilökohtaisesti tulla sellainen pieni pienuuden tunne, että miten minä tätä kaikkea osaan, että silloinhan se jää ikuisiksi ajoksi saavuttamatta se, että meidän seurakunta olisi sellainen paikka, missä, mihin Jeesus näkee hyväksi, lappaa uutta väkeä, että päivä päivältä uusia jäseniä. Yksittäinen kristitty ei voikaan koskaan olla kaikkea. Tämä on hirveän tärkeä asia. Sinulla on henkilökohtainen suhde Jeesukseen, eli kukaan muu ei voi sinun puolestasi uskoa. Sinulla on henkilökohtainen suhde. Mutta yhtä aikaa usko on myös joukkuelaji. Seurakunta ei voi tehdä mitään muuta kuin tavoitella täydellisyyttä. Sinä saatat olla rukouksen ihminen, sinä saatat olla Raamatun luvun ihminen, sinä saatat olla sen yhteyden ja käytännön ja palvelun ihminen. Tai sinä koet olevasi lähinnä Jumalaa, kun sä oot messussa ehtoollispöydässä. Mikä tahansa sinulle on se tärkein, pidä siitä kiinni. Äläkä koe pienuutta siinä, että sä oot jossain toisessa kohdassa huonompi. Mä oon edelleen hirvittävä huono rukoilija. Ja mä olen vapautuneesti huono rukoilija. Siis siinä ajatuksessa, että mulle ei minä ensimmäisen, mä ensin kerkiin tuskastella kaikki asiat ja tehdä kaikkea muuta, niin mä muistan ihan viimeiseksi sitten rukoilla. Ja niin poispäin. Se rukous ei kumpua multa millään tavalla niin kuin luonnosta. Mutta Raamattu on se, mikä on mulle kotoisampi ja mulle parempi. Minä tuon sitä seurakuntaan ja minä toivon, että seurakunta pitää huolen siitä, että ne toiset puolet toteutuu sitten niiden kautta, jotka on siinä parempia. Ja siksi meidän seurakuntana pitää pyrkiä tähän täydellisyyteen. Mitäs kohtia mä olin tänne Raamatusta vielä poiminut? Tutkikaa itseänne, oletteko uskossa. Pankaa itsenne koetteille, ettekö huomaa, että Jeesus Kristus on teidän keskellänne. Ellei niin ole, ette selviydy koetuksesta. Ajatus siitä, että koko Jeesusta seurataan. Jeesus on meidän keskellä. Meidän pitäisi näyttää siltä Jeesukselta seurakuntanakin. Olla täydellisesti sitä kaikkea, mitä hän oli. Hän on tahtonut antaa heille tiedoksi, miten häikäisevän kirkas on tämä kaikille kansoille ilmaistava salaisuus. Kristus teidän keskellänne kirkkauden toivo. Jos mä luistettaisiin
Kristusta joka suunnasta. Sillä, että se, mitä Kristus on täydellistä, jos me osattaisiin seurakuntana loistaa tätä, niin silloin olisi pieni toivon kipinä, että kävisi niin kuin sille alkuseurakunnallekin, joka sen osasi, ja sitten päivä päivältä liittyy uusi. Tähän suuntaan meidän pitäisi onnistua seurakuntana kasvamaan. Oho, tuolla oli tuommoinen lausahdus. Ortodoksiveljiltä on oppinut tämmöisen sanonnan, mikä on hirmu hieno. Meidän kaikki on luotu Jumalan kuvaksi. Meidän elämän tehtävä on kasvaa Kristuksen kaltaisuuteen. Se on upeasti sanottu. Kaikki me ollaan jo syntymästä Jumalan kuvia. Syntiin lankemuksen vuoksi vähän se vaurioitunut se kuva, ja sen vuoksi, kun Kristuksen, josta Raamattu sanoo, että oli täydellinen Jumalan kuva. Ja meidän syntiin langenneen ihmisen tehtävä on elämänsä aikana kasvaa kohti sitä. Ja seurakunnan tehtävä entistä enemmän. Sitten, siellä on se omaisuuden yhteys, mihin jo vähän viittasinkin, ja joka on semmoinen, mikä saattaa aiheuttaa meille pikkusen semmoista päävaivaa. Varsinkin, jos luetaan jotakin Jeesuksen opetusta rikkaalle nuorukaiselle, ja todetaan, että kun se on jo aika hyvin jo kaiken vetänyt, että tosi siististi, mutta vielä yksi homma, että hoidas toi, että myy kaikki, mitä sulla on, ja anna köyhille, ja sit seuraat minua. Niin siinä vaiheessa tulee semmoinen olo, että kenes kaikille tämän, kenen kaikkien velvoitetaan, ja sitten kun luetaan, mitä alkuseurakunta teki, ja niin, että oikein seurakunta kasvoi, niin se, että ihan oikeasti onko tässä nyt jotenkin asunnottomaksi heittäydyttävä, ja miten tämä homma on hoidettava. Kyllähän se ihan vilpittömästi herää ne kysymykset. Uskovat pysyttelevät yhdessä, ja kaikki oli heille yhteistä. He myivät talonsa ja tavaransa, ja rahoista jaettiin kaikille sen mukaan, kuin kukin tarvitsi. Kun päästään 5. lukuun joskus loppukeväästä, niin siinä vaiheessa luetaan yksi hyvin vaikea kohta Ananiaksesta ja Safirasta. Ja siellä, mä en nyt siihen tässä vaiheessa käy sen tarkemmin, mutta siellä on yksi jae, josta käy hyvin selvästi ilmi, että siinä oli tosi jänniä tilanteita, miten käy, ja he tekivät hyvin väärin, kun he möivät talonsa ja antoivat osan summasta apostoleille, kun muista kerrotaan, että ne antoi kaiken. Ja sitten ne kummatkin kuoli, niin se mietit, että mikä homma täällä, että oliko se vielä niin vakava juttu, että kaikesta on luovuttava. Siellä sanottiin, Pietari sanoo, tilahan oli sinun, kun et vielä ollut myynyt sitä, ja sinun olivat myös rahat, kun sen myit. Kuinka saatoit ryhtyä tällaiseen tekoon, et sinä ole valehdellut ihmisille, vaan Jumalalle. Eli siellä taustalla oli valheita. Se oli ihan, syy ei ollut se, että he eivät antaneet kaikkia omaisuutta. Missään vaiheessa ei käsketty antaa kaikkia, vaan näin vain kävi, että ihmiset halusivat jakaa. Ja yksi sellainen asia, mikä siinä on varmaan taustalla, on se, että sitä Jeesusta odotettiin tosi pian palaavaksi. Ja jos sinä oikeasti tietäisit, että niin vaikkapa Jeesus tulisi takaisin 2 viikon päästä, niin siinä vaiheessa et välttämättä aloittaisi uutta rahastosäästötiliä. Kyllä siinä vaiheessa eletään täysillä. Ja silloin, kun vielä on semmoinen hengenpalo päällä tuossa, niin silloin se suuntautus niin, että ei välttämättä tehdä kaikkia niitä ulkomaanmatkoja, jotka on jäänyt tekemättä, vaan sitten käytetään rahaa siihen, että julistetaan evankeliumia niin paljon kuin ikinä mahdollista ja kaikille vaan eteenpäin, mitä vaan ikinä pystyt tekemään. Tähän on viitannut, nyt on ensimmäistä kertaa tekstinä näkyvissä. Tahdomme, veljet, teidän olevan selvillä siitä, mitä tapahtuu kuoleman uneen nukkuville, jotta ette surisi niin kuin nuo toiset, joilla ei ole toivoa. Ilmoitamme teille, mitä Herra on sanonut. Me elossa olevat, jotka saamme jäädä tänne siihen asti, kun Herra tulee, emme ehdi pois nukkuneiden edellä. Tämä on vanhimpia Paavalin kirjeitä, ja tässä käy ilmi se, että kuinka ensimmäinen seurakunta oli odottanut sitä, että Jeesus tulee takaisin, ja oli jo paniikki siitä, että kun alkaa jo vanhimmat kuolla näistä uskomista, että mitäs nyt niille käy. Ja tässä kerrotaan, että huoli pois, että tässä nyt vaan käy silleen, että sitten he nousee kuolleista, ja me tästä jatketaan sitten Kristuksen luo, ja rintarinnan mennään. Ja se kuvastaa sitä, että odotettiin oikeasti Jeesuksen paluuta tosi pian. Ja siinä vaiheessa se on ollut ehkä yksi taustalla, kun sä puhuin niistä raadollisista syistä. Että ei ole niin kuin erityisen niin, että siinä ei tarvitse olla niin jalo, jos elää vilpittömästi siinä ajatuksessa, että ei tällä kohta tällä rahalla muutenkaan tee mitään. Toinen on se, että tämä on myös tietyllä tavalla sellainen kuvainnollinen ilmaus. Kun puhutaan, että kaikki antovat, möivät talonsa ja muuta. Ja silti me nähdään saman tien Raamatun lehdiltä, että eihän ne kaikki niitä myyneet. Edelleen niin kuin esimerkiksi tämä kokoontumispaikka, minne Pietari tuli sen jälkeen, kun vankilasta ihmeellisellä tavalla vapautui, niin sehän oli jonkun omistuksessa.
Kun tämä oli valjennut Pietari, hän lähti kohti Johanneksen äidin Marian taloa, sen Johanneksen, jota kutsutaan Markukseksi. Siellä oli paljon väkeä rukoilemassa. Heillä oli kokoontumispaikka. Eli nyt ei nyt ihan kaikkea ollut myynyt. Ja jossainhan ne ovat asuneetkin. Yksi vaihtoehto on ollut se, että niin tällä kuvataan esimerkiksi niitä, jotka ovat, kun siinä vaiheessa seurakunta oli Jerusalemissa. Koko seurakunta oli Jerusalemissa. Ehkä ne, jotka olivat helluntaijuhlilta lähteneet niihin kaukaisiin maihin, niin he ovat siellä ruvenneet puhumaan Jeesuksesta, mutta käytännössä se seurakunta oli vasta Jerusalemissa. Joten esimerkiksi Galileasta tulleet Jeesuksen opetuslapset, niin heillähän, mitä se siellä Galileassa enää omaisuudella tekee? Myydään pois, jätetään yhteisiin kassaan. Siinä voi olla tämän tyyppinen tilanne taustalla. Ja tässä vielä uusiksi sanottuna, omaisuudesta luopumiseen ei ollut erityisemmin käsketty, vaan siinä oli semmoinen aivan vahva herätyksen tila, jossa varmasti myös niin kuin tunnetta myöten haluttiin, että nyt tähän hommaan antaudutaan aivan täysin. Haluttiin vilpittömästi pitää huoli toisista ja osoittaa kristillistä rakkautta. Ja tässä on kohta, jossa käy ilmi, että vähän myöhemmin, kun tilanteet oli vakiintunut ja käynyt toisen tyyppiksi, niin ei siellä ihannoitu sitä, että kaikki pois vaan. Vaan puhuttiin oikeasta kristillisestä rakkaudesta sen oman omistuksen keskellä. Varoitan niitä, jotka tässä maailmassa ovat rikkaita, etteivät he ylpeilisi, eivätkä panisi toivoaan epävarmaan rikkauteen, vaan Jumalaan, joka antaa kaikkea runsain mitoin nautittaviksemme. Kehota heitä tekemään hyvää, keräämään rikkaudekseen hyviä tekoja ja jakamaan anteliaasti omastaan muille. Ajatus siitä, että niin käyttää sitä, kun kerran jotakuta on siunattu rikkaudella, niin hän osaisi myös sitä jakaa eteenpäin. Jotakuta toista on siunattu jollain toisella lahjalla, osaisi käyttää sitä yhteiseksi hyväksi. Antaminen ja köyhien auttaminen, niin nehän ovat olleet minussa armolahja luettelossa Raamatussa, että osataan sitä siunausta, mitä ollaan saatu, niin jakaa eteenpäin. Itse kullakin erilaisia. Mutta ei sanottu, että luopukaa siitä omaisuudesta. Ja nyt vaan näyttää siltä, että se alkuseurakunnan semmoinen hurmoksellinen yhteiselämä, niin se myös koitui tietyllä tavalla hyvin suureksi siunaukseksi. Esimerkiksi kun Stefanos kivitettiin, niin sanotaan, sinä päivänä puhkesi ankara vaino Jerusalemin seurakuntaa vastaan ja kaikki muut paitsi apostolit hajaantuivat eri puolille Juudeaa ja Samariaa. Jos on siinä suuressa hurmoksessa luovuttu jo omaisuudesta, niin tämä siirto on ollut huomattavan helppo. Pystyy lähtemään. Ja vaikka se ei ole ollut tarkoitettu niin kuin seurakunnan malliksi kaikkina aikoina kaikkialla, niin tuossa tilanteessa se osoittautui, että sillä oli myös siunaus sillä ajatuksella, että haluttiin luopua liiasta omaisuudesta. Kuitenkin kohta näkyy just, että alkuseurakunnan järjestelmä, niin se vakiintuu toisen tyyppiseksi. Esimerkiksi Paavali opettaa korinttilaisia, kuinka heidän kuuluu toimia. Kun keräätte varoja Jerusalemin pyhille, noudattakaa niitä ohjeita, jotka olen antanut Galatian seurakunnille. Kunkin teistä on aina sapatin jälkeisenä päivänä pantava syrjään rahaa sen mukaan, kuin hänellä on varaa, jottei keräystä pantaisi toimeen vasta, kun olen tullut sinne. Sapatti oli se lauantaipäivä ja sunnuntaipäivä oli se Jumalan palveluksen päivä, niin tässä on aika selkeä esikuva, miten meidän kolehtikin on. Sieltä aina sunnuntaisin kerätään, laitetaan sen mukaan, kun on hyvä laittaa sitten eteenpäin toisten auttamiseksi. Ja tässä on myös tuommoinen sanamuoto, kun keräätte varoja Jerusalemin pyhille. Tässä on myös nähty semmoinen ajatus, että olisiko se omaisuuden yhteys osoittautunut, että suoraan se semmoinen ihan selkeä niin sanottu, no kommunismi on väärä sana siinä, mutta siis tämmöinen hyvin yhteistalous ei näyttänyt olevan kovin kestävä tapa elää, kun nyt oli kaikki semmoisessa tilanteessa, että heitä piti avustaa taloudellisesti. Toinen vaihtoehto on, että siellä puhutaan myös nälän hädästä, joka on tullut Juudeaan tiettynä aikana. Mä en tiedä, onko se sattunut tähän väliin ja sen takia heitä autettiin, että siellä on katovuosia ollut tai muuta. Mutta kumpi tahansa, niin se ajatus on se, että ei se sitten se yhteistalous kestänyt sitä katovuosiakaan. Ja suoranaisesti Raamattu ei tuomitse. Tai siis ei missään tapauksessa me ei voida sanoa, että Raamattu tuomitsisi rikkauden. Raamattu tuomitsee, että rahan himo on kaiken pahan alkujuuri. Ja siksi on musta hieno sanonta, että ei ole syntiä olla rikas, mutta on syntiä kuolla rikkaana. Niin se on musta semmoinen
hieno nyrkkisääntö, että se on Jumalan siunasta, se elää tässä ajassa, sitä ei viedä mukaan, se on tarkoitettu käytettäväksi ja kristittyinä meitä velvoitetaan siihen, että niin me pidetään huoli niistä, joilla asiat on huonommin kuin meillä. Välillä sitä aina miettii, että kuvitteleeko sitä jotenkin Jumala edessä suurta ansiota ja siunausta saavansa kuin toisia auttaa. Ja minusta Jaakko löytyn, en ole häneltä suoraan kuullut, mutta kerrottu on näin, että hän on tämmöisen sanonut, niin se on viisas sana, että kun sen laitat rahaa kolehtiin tai rahaa keräyksiin johonkin, niin ainoa oikea syy on se, että joku toinen tarvitsee sitä enemmän kuin siinä. Kaikki muut syyt on semmoisia, että sillä jotenkin mietit, että yrität tehdä siihen jotenkin jaloja ja muita ihmeellisiä merkityksiä. Meitä yksinkertaisesti kehotetaan, me ollaan kristittyjä, meidän kuuluu rakastaa toisiamme ja pitää huolta aivan erityisesti meidän seurakunnasta ja toisista kristityistä, mutta yhtä lailla kaikista ihmistä, jotka on huonommassa asemassa kuin me. Sitten vielä tämmöinen pieni yksityiskohta. Aina silloin tällä ihaillaan alkuseurakuntaa siitä, että semmoinen kodeissa kokoontuvat seurakunnat, se on se oikea tapa, että ei mitään kirkkoja tämmöisiä pidä tehdä. Mutta katsotaan ihan tarkkaan heti ensimmäisen seurakunnan kokoontumista. Sanotaan, että joka päivä he uskollisesti kokoontuivat temppeliin. Ja kodeissaan he yhdessä mursivat leipää ja aterioivat riemullisia vilpittömin mieli. Temppeli oli parempi paikka semmoiselle isommille kokoontumiselle. Siellähän pystyi myös julistamaan sanaa, kun siellähän temppelissä kulkee paljon muutakin väkeä. He varmasti liittyivät myös sen silloisiin Jumalan palvelukseen. He eivät enää tarvinneet syntiuhria uhrata, koska he ymmärsivät, että Jeesuksessa syntiuhrit jäivät jo vanhaksi. Nyt oli yksi ainoa ja lopullinen uhri uhrattu. Enää ei tarvittu syntiuhria. Mutta siellä oli yhtä lailla ne rukousuhrit, suitsutukset ja niiden rukoustuntien aikana niin oli hyvä kokoontua ja rukoilla yhdessä. Koska eivät he ajatelleet perustaneensa jotain uutta, vaan se oli sitä jatkumaa, mistä koko ajan vanha testamentti oli puhunut, ja vanhan testamentin Jumalan palvelus, josta puhuu. Se on vaan sen jatkumaa. Ja sitten taas kodit sopivat leivän murtamiseen siihen, kun kristittyjen yhteiselle aterialle. Jo heti vaan alusta asti se on ollut se, että ehtoinen kuuluu kristityille. Se on varhaisia Jumalan palveluksen malleja on ollut se, että Jumalan palveluksessa on kaksi osaa. On se kaikille avoin osa, ja sitten sen lopuksi on se kastetuille kristityille oleva osa, johon kuuluu ehtoinen. Ja siksi nämäkin on ollut sinne helppo tehdä, että kokoontaan toisissa asioissa temppeliin ja toisissa koteihin. Ja tämä on minusta semmoinen asia, että kun kaikki seurakunnalliset uudistukset aina perustellaan sillä, että sillä ne on paluuta apostoliseen aikaan ja alkuseurakuntaan. Eihän ole varmaan olemassa semmoista seurakuntaa, joka ei sanoisi, että me toimitaan tällä tavoin siksi, että tämä on se oikea tapa ja näin on jo apostolisen ajalla opiskeltu. Siinä on monta sudenkuoppaa sitten, kun liian usein sinne sijoitetaan sinne apostoliseen aikaan semmoista, mitä siellä ei sanota. Tai otetaan vaikka esimerkiksi tämä alkuseurakunnan ihanne, mutta ei katsota, mitä myöhemmin Raamattu puhuu siitä, miten seurakunnat on toimineet, kun ne ovat järjestäytyneet. Sen takia, että kun väkimäärä kasvaa, niin enää ei toimi samat asiat. Se, että noin neljä tuolin jalkaa on ollut koko kirkohistorian ajan, ne on ollut luovuttamattomia. Niistä me pidetään kiinni. Kristuksessa on nämä neljä asiaa. Apostolien opetusrukous, yhteys ja ehtoollinen. Ne voi olla hyvin monimuotoisia. Ja ne keinot niihin vaihtelee tilanteesta riippuen. Ja se on musta tärkeä nähdä, että ne on tosiaan ne muodot on muuttuneet. Ja että viimeisissä Paavalin kirjeissä puhutaan ihan selvästi, kuinka hän on asettanut piispoja piispaksi kaitsijaksi jonnekin paikalle ja on seurakunnan vanhimmat. Ja se on selkeää järjestäytymistä, mitä ei ollut samalla tavalla vielä alkuseurakunnan. Kokoontumispaikat riippuu hyvin tilanteesta, että jotkut kokoontuvat kodeissa ja ensimmäisessä temppeleissä ja missä vaiheessa on sitten alkanut tulla semmoisia erillisiä kokoontumispaikkoja sitten, missä on hyvä olla, kun ei sovi kaikki koteihin ja niin edelleen. Mä pistin tuohon muutamia kysymyksiä, jotka niitä ei nyt yhdessä niin pitkään pohdita, että alkaa olla kello pykälässä, mutta voit miettiä, että mikä tuolijalka sulle itsellesi on rakkain. Mitä meidän pitäisi tehdä, niin että Kangasalan seurakunnassa ne kaikki tuolijalat olisi parhaalla tavalla yhdessä? Mikä on se keino, jolla sinä voisit tuoda jotakin? Tänään meillä oli semmoinen
ton johtokunnan kokous, yhteyden johtokunnan, ei siis niin, yhteyden tiimi, johtokunnan alla toimiva yhteyden tiimi, jotka on ne työntekijät, jotka siihen kuuluu. Ja meillä oli hirvittävän hieno kokoontuma ja mietittiin sitä. Ja mä itse halusin puhua siitä semmoista asiasta siellä, että kun me mietitään Kangasalan seurakuntaa, niin tämähän on niin aktiivinen, niin juureva, pitkillä perinteillä ollut laaja ja hurjan paljon toimintaa sisältävä seurakunta. Tämä on vaikea sanoa, että mikä kirkon ja seurakunnan osa-alue täältä puuttuisi. Ongelma vaan on se, että meillä on ollut niin paljon mahdollista näitä tehdä, että ne toimii erillään. Ja mä luulen, että meidän seurakunta olisi aika huikea, kun me opittaisiin muun muassa siihen, että miten me toimittaisiin, että nämä kaikki erillään olevat, niin joskus aina löytäisi toisensa. Me Raamattupiirissä mietittiin tuossa alkuviikosta omassa Raamattupiirissäni, jossa olen, niin mietittiin sitä, että kun on hieno tulla siihen Raamattupiiriin, niin mitä me tehtäisiin, että se olisikin se samanlainen olo, kun me tullaan vaikka Jumalan palvelukseen. Ja me jo innostuttiin siitä, että mehän muuten tehdään toukokuussa semmoinen Jumalan, että meidän Raamattupiiri on se, joka sitä rakentaa semmoiseksi, että kun siihen tulee, niin että me yritetään tehdä siihen semmoinen, että sinne olisi samanlaista tulla, kun meillä on sinne Raamattupiiriin tulee. Mitä sinä voit omalta osaltasi tehdä? Sinulla on jotain, missä sinä viihdyt. Oli se seurakunnallinen tai joku ihan muu juttu. Mitä sinä voit omalta osaltasi tehdä niin, että sinä rakentaisit seurakuntaa sellaiseksi, että siellä olisi kaikki nämä tuolijalat, ei jakkaraa, ei lenksu. Ja mikä olisi se, mitä sinä voit tuoda ja miten sinä voisit kohdata niitä toisia ihmisiä? Jopa niitä, jotka sinä ei aina niin mielellään viihdy. Miten meidän seurakunta on sellainen paikka, jossa Kristusta seurataan joka osa-alueella ja Jumala liittää koko ajan lisää väkeä. Ja ennen kaikkea se kysymys, että onko sulle seurakunta saamisen paikka vai jakamisen paikka? On surullista, jos sulle seurakunta ei ole ollenkaan saamisen paikka. Mutta on se aika luutunutta myös, että jos se ei ole koskaan sulle myöskään jakamisen paikka. Ja se ei tarkoita sitä, että jakamista on se, että mä annan tästä mikrofonia ja sinun vuoro pitää seuraava opetus. Vaan se jakamista siinä, että kun se on vieressä kaveri ja näet, että se on pikkusen leukan nyökällä, että niin kopauttaa olkapäin, että mitäs sulla? Kun tulet seurakuntaan, mitä sinun mukana tulee? Ilmoitan, että tulevat luennot jatkuvat samalla tavalla viikon välein. Mä tähän pätkäisen, mutta jos on ajatuksia, joista haluaa jäädä keskustelemaan, niin oikein hyvin saa jäädä. Mukavaa illan jatkoa.